Moikka! Nyt on mun vuoro pitää videoblogia teille tästä tulevasta viikonlopusta. Tää on varmasti tosi kiva viikonloppu, kun lähdetään tuonne Kuopioon, niin on kiva päästä pelaamaan ja vähän reissaamaan yhdessä. Katsotaan, mitkä täällä on. Tunnelma täällä takapenkillä. Täällä on Kesti ja Juka ja kännykät taitaa olla tyttösillä siinä. Juu. Nyt ollaan päästy matkaan ja täällä on aika rauhallinen tunnelma tällä hetkellä. Nyt ollaan täällä Kuopiotorilla aamujumpalla. Tää Raksi on vähän niinku maamerkki. Mä oon ollut siellä 2002 ensimmäisellä viimeisen leirillä, kun meidän disco, niin mä menin Raksiin. Et nyt mä vähän tässä jumpata. Kello on nyt 7 ja lauantaipäivä ensimmäinen ohjelma on lähteä vähän aamuherättelylle. Karru vetää porukkaa tuolla edessä. Se on tällainen seuraajohtajan meininki alkuun. Ja sitten seuraavaksi on ruoka-aika. Mutta nyt me lähdetään vähän lämmittelee paikkoja yön jäljiltä. Nyt ollaan vihdoin päästä tähän Ankola-jonoon. Fiilikset on hyvät, tekoon ja löytyy. Nyt saavuttiin Kuopiohallille. Jännänä, minkä näköinen paikka lainkaan onkaan, missä pelataan. Siellä on kisapassit jaossa pelaajille. Ja valoisa halli ja avara. Haisee! Kapteeni C. Haisee ihme haju. On pahempi kuin karuhalli. Haisee! Vauhdilla. Peli oli huonoa, eipä siitä sen enempää. Huomenna on sitten paikka korjata tää tilanne ja voittaa se pronssi. Tinkkua vastaan pelataan ja nyt mä laitan tavarat tänne Puumalan bussin alaosaan ja lähdetään kauppaa. Sunnuntai aamu, taas lähdetään aamuherättelylle. Naisten päivä. Mitkä fiilikset, Masu? Ihan hyvät. Hyvä. Entäs Millalla? Vähän väsyttää, mutta eiköhän se tästä. Eiköhän se tästä. Kyllä. Jes Kesti. Turha kysyä. Nyt lähdetään tekemään aamuherättelyjä. Tästä mennään sitten suoraan syömään ja sitten hallille päin vinkkua vastaan peli, johon me lähdetään nyt ihan täydellä drivella hakemaan pronssimitalli. Se on meidän tavoite. Mitkä on fiilikset? Jos Juka ja Harjunen on. Kyllä lähtöpaikka. Hei ja tässä kohtaa muuten hyvää naistenpäivää kaikille. Kiitos! Matka alkaa. Kännykät esillä. Mä oon kyllä niin vammaisen näköinen jokaisessa videossa. Mitä vielä kuvata? No, hyvä kysymys. Eikä ole parilla haastattelua. Ehkä tuo voisi ottaa joku haastattelu esim. Kesti. Tää on kaksi fossiili. Niin. Kerro mikä tää fossiili juttu on. Ja fossiili on semmonen juttu, että mä oon kuulemma tosi vanha, vaikka mä oon oikeesti 27-vuotias, niin enemmän mikään vanhaa. Kuulemma mä oon myös tosi hidas, mutta eihän sekä pidä paikkaansa. Piukkatelineestä iPad-telineestä. Joo, Sami ryhtyy meille tälle tämmöseksi iPad-telineeksi, että päästään katsomaan tätä Rauma. Ei se Rauma ollutkaan siellä finaalissa, vaan come on, kirittäret peliä. Fossiili sekoile. Fossiili ennen, mikä on.